Joo, päivää. Siellähän se on. Siellähän se on mies, pikkumies leikkimässä. Niin. Siellä on vaikka minkä näköistä kaveria nyt. Siellä on vaikka minkä näköistä kaveria sulla. Siellä on ne luulaatikko tieltä. Sieltä löytyy, katoppa kun siellä on. Ankka. Bruno. Ei oo sinuu. Ei oo Bruno Ankka tämä. Joo, ei sinne mitään. Tuli tuossa käytyä kirpputorilta, niin siitä löytyy lapsille Kung Fu Panda. Sitten Blu-rayna Boodum. Tuo pitää kahtoa tuo Boodumi. Brother Grimsy. Sassaparon kohden. Tuo on kyllä, tuo minä kyllä kahtanut. Ei in the sky. John Rape. Tonia on pakko lopu. Jackie Chan. Little Big Soldier. Ne nämä Blu-rayt oli kaikki niin kympi. Kympin paketti on siinä ja lasten elokuva maksoi euro. Ei ihan hyvin ja pitää nyt aloita katsella, kunhan tuossa kerki illasta aina joskus katsella. Ja ei siinä mitään. Sitten terveisiä minun piti laittaa, mutta näin tuossa yhtä tuttua, niin lähetettäpä semmoiselle kaverille terveisiä kuin... Ootapas nyt, mitkä sinne nyt olikka? Robert ja Gunnar. Robert ja Gunnar Haagerit. Haageritin pojille ja no laitetaan nyt sitten Valdemarillekin samalla. No hyviä miehiä, niin laitetaan terveisiä. Terveisiä sinne tältä runnilta ja ei tässä sen kuumaisempia, huomenna pitää käydä pilikillä ja pilikkihomma ja sitten perjantaina olisi tosiaan sitä työhaastatteluhommoja, näin poispäin. Nyt se on hyvin toiminut, minä eilen laitan kommentit, niin kerran viikossa pitää sen kommenttipäivän, niin silloin se pystyy hallinnassa ja minä pystyn niihin vastaamaan niin jopa vastailemaan, kun se yhtenä päivänä tein joka päivä pusken joka suunnassa sitä kommentointia, niin yksi päivä pidetään viikossa, joka viikko. Onko se sitten tiistai, keskiviikko, ihan sama, mutta jonna päivänä minä aina rämpätän päälle, niin filosofi aina se toimii oikeastaan minusta hyvin. Minusta on hyvä vaihtoehto, koska siinä saa sitten, vaikka nyt sitten edelliseltä videolta ja kaikilta, jos tullut miettiä kysymyksiä josta, niin voi sinne sitten laitella ne ja minä katson niihin vastaan. Sehän toimii periaatteessa vähän samalla kuin kysymys vastaus videoperiaate, mutta kerran viikossa. Näällä männä ja ei ihan täysin vetetä sitä kuten niistä kommentointia lukko, että kun se nyt on aina ollut, mutta pikkusen sillä, niin laitetaan tuommoista pientä juttua siihen, niin ei niin kuin leviä käsistä se homma. Joo, siellä on tötteröpäinen avaruuskoira. Nipin napin se on tuo tötterö sen piässä kysynyt. Pari kertaa joten uudestaan laitonta. Se on oltava, etteipä se palleja saa nuolemaan. Joo. Mutta joo. Eipä mulle tämän kummaisempia tähän päivään. Huomenna tosiaan saattaa olla luvassa sitten pilikkivideota. Jos kerkii ja huomenna tähän, mutta ainakin huomenna lähden käymään. Ja siinä on Deeper mulla lattauksessa. Ja huomenna on tarkoitus lähteä käymään pilikkireisulle. Ja näin poispäin. Mutta. Lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin.